Espa, vanki yläkertavaan vituäkki! Vastustajan saa kans varasta. Se on hyvin epäreilu, jos sitä lähtee tekemään. Jep. Pankille kannattaa jonkun mennä. Perikä! Osuttu! Mene! Ihan pääty! On valmis. Joo, alhaalta. Mene! Hik! Otto! Mitä tuo menee? Toho, joo. Mistä se ampuu? Ah, tuolla joo, torni alla. Haluut sä juosta? Ota toi valo ja juoksu pankki. Nyt! Hyvä, pääs läpi. Näin se tehdään. Taitaa olla aika hyvin noita valoja, kunhan ne ei vaan varasta, niin... Jep. Ei akka. Espa! Panki yläkertavaan vituäkki! Hyvä juokse! Hyvä.
Pakko tarkistaa, osuitsä muuhun? Mä pidän portaatkin. Hyvä yritys.